Termos, tervetuloa mukaan Technicalin Assu-fiilistelyiden pariin. Mun piti julkaista tänään ihan toinen video, mutta rupesin noita Assembly-pätkiä koostaa, niin jotenkin tuli itselle niin hyvä fiilis, niin ajattelin jakaa sen myös teidän kanssa. Koska eikös tuben tekemisen pidä olla ihan hauskaakin. Nämä pätkät on kuvattu Canon EOS M6 Mark II:lla ja sitten osa pätkistä on kuvattu Canon EOS RP:llä. Niin saatte sitten vähän käsitystä, että kuinka nämä taipuu hämäräkuvaukseen myös. Iso kiitos kaikille Assu-kavereille, ketä siellä oli mukana. Eli Ville Mäkipelto, Petteri Mikkonen, Jalmari Siili, Pastorific ja Nummelan Toni. Niin oli äärettömän kivat Assut. Kesäassuilla nähdään. Niin sulla on tommonen. Joo, tää on tää M6. No, näin. Et niinku. Joo. Yeah. Elikkä vähän niinku Canonin oma blogikahva. Joo, joo. Ei väärä. Joo. Mä nyt lähdin hakea kahvia tällä hetkellä Karrin kanssa. Karrilla sama setupi. Joo. Canonin M6 blogikamera messissä. Täällä harrastetaan ristiin blogausta. Todellakin. Sen täällä on kahvia. Siellä Villellä IG-story-hommat menossa. Eihän eritä sen enempää. Nää nyt rupeaa olemaan meikäläisen assemblyt. Loppuitkoja vaille valmiit. Siellä rupeaa olemaan kohta kamat kasassa. Vielä viimeiset ledit irroitetaan virtapistokkeista, niin sit se rupeaa olemaan siinä. Tuo on ollut kyllä ihan hauskat assemblyt tällä porukalla. Niin ajattelin kyllä tulla uudestaankin. No, siinä on meikäläisen assusetti pakattuna. Suhteellisen kompaktis, vaikka itse sanonkin. Oli kyllä äärettömän siistiä olla assuiden mukana ihan ensimmäistä kertaa ikinä. Ja kyllä ihan varmasti ajattelin lähteä uudestaankin, niin kuin tuossa oli puhetta. Heitäkää kommenttia, jos sitten olette olleet assuilla joko ihan pelailemassa tai sitten vaan vierailemassa. Ai niin, yksi juttu vielä. Tällä viikolla on tulossa video ainakin vielä tästä koneesta. Mutta siitä sitten vähän myöhemmin jotain.